Ootko kuullut siitä kaupunkilegenda hevosesta nimeltä Nuppu? Nyt on kyllä ihan outo juttu. On vai? Et ole ikinä kuullut? En ole ikinä kuullut. Mä näytän pari kuvaa. Nuppu on suomen hevonen ja hänen oikea nimensä on Kullan Nuppu. Että tämä Nuppu on lyhenne vaan siitä. Voi sanoa, että Nuppu on ravihevonen, mutta hän ei ole koskaan ollut raveissa osallistujana. Hän ei ole koskaan selvinnyt niin pitkälle. Hänen askelensa on ollut vähän huonot ravuriksi. Edelleen hän on vauhdikas. Nytkin hän katsoo, että missä voi laukata. Mutta hän on semmoinen hyvin tyyni siinä mielessä, että hän voi katsoa, että aha, tässä laukataan. Selvä, nyt on punainen liikennevalo, pysähdytään. Eli hän osaa ottaa asioita omakseen ja oppia niitä. Kesällähän täällä on hyvää tämmöistä vihreää ruohoa, matalaa. Ei semmoista pitkää, mitä kotonakin. Tämä tuore uusi ruoho on hyvää. Ja täällä ei kaupungissa ole mitään parmoja ja hyttysiä niin paljon kuin maalla. Kyllähän siellä metsässäkin tykkää mennä. Mutta hänen oma valintansa on aina kaupunki. Tuomiokirkon ääressä tämä puisto on hyvin, hyvin suosittu. Kupittaan puistossa hän käy mielellään. Sitten tuolla Tähtitorninmäellä. Siellä on hyviä ruohoja. Puolalan puisto. Kaikki nämä on semmoisia, mitkä hän on itse valinnut. Hän on nähnyt, että siellä on hyvää ruohoa. Jos hän valitsee, hän lähtee aina kaupungille. Kyllähän siellä metsässäkin tykkää mennä. Mutta hänen oma valintansa on aina kaupunki. Niin hänen suosikkihan on koko kaupunkipuisto. Koska hän menee aina jokirantaa toiseen suuntaan ja jokirantaa toiseen suuntaan. Ja siinä matkan varrella on monta kohtaa, missä pysähdytään syömään. Ihmisillä on omat ravintolansa ja hevosilla on omat ravintolansa.